Remo täällä ja Sly 2:n, legendaarisen Sly 2:n läpipelujakso, kokonainen jakso kerrallaan täysin. Kaikki pullot, kaikki aarteet, NR-jätkän näkökulmassa, nostalgisen täyteinen kommentaario numero 3, jakson 3 suhteen, jonka nimi on Saalistaja Herra. Ja nyt on aika lähteä matkalle Intian viidakkoihin, kun tästä näin aloitetaan jakso. Taustat, jos haluatte kuulla, mistä ihmeestä nämä videot ovat nyt peräisin, voitte kuulla ne ensimmäisten hetkien aikana tämän kyseisen sarjan, tämän soittolistan osista 1 ja 2, eli jaksoista 1 ja 2. Pitemmittä puhetta, tästä lähtee. Salapoliisityöskentelyn tuloksena me onnistuttiin jäljittämään Rajanin piilopaikka. Jotenkin hän oli onnistunut muuttamaan kauan sitten unohtuneen temppelin maustekaupan keskukseksi. Ja sieltä me hänet löydämme. Viidakko oli liian tiheä ajettavaksi, joten jouduimme kävelemään pitkän matkan kohteeseemme. Kohtasimme matkalla vaikeuksia, mutta jatkoimme eteenpäin. Sillä temppeli ei ollut pelkästään Rajanin piilopaikka. Se oli myös Clockworkin sydämen sijaintipaikka. Se oli niin vahva ja väsymätön, että se pystyi lisäämään maustetuotannon 10-kertaiseksi. Hyvä Rajanille, mutta kauheaa muun maailman kannalta. Toivottavasti se ei laske liikaa tuon sydämen varaan, koska tänään se lähtee mun mukaan. The Predator Awakes. Ei kyllä näyttänyt yhtään Rajanilta tuo siluetti, mutta whatever. Koska nyt lähdetään viidakko tutkiskelemaan pulloa ja sun muuta kaikenlaista hauskaa. Sitä ennen kuitenkin myyn kaikki jakson 2 hoitamani arvoesineet, joita on tämmöisiä sormuksia, kyniä, yksi mitali. Kakkosjaksossa ei ole käytännössä mitään muuta kuin sormuksia, kyniä. Ja sitten tää yksi mitali täällä. Ja nämä kolme ihmeesinettä. Mulla oli 1288 valmiiksi, niin aloitetaan tästä myynnit. Mulla on joutu 3100 täällä ja sitä varten taidanpa ostaa tuheiton ja varliun. Ja noita ei tarvii. Ja tästä lähdetään. Aha, ei edes mitään radiokiikarihoitoa tähän alkuun. Kun mä tiedän tää. Mä muistan tän paikan ja tää näyttää just semmoselta kun mä sen muistinkin. Tää on mielenkiintoinen mesta. Ja tää on aika vaikee sitten niinku sektoreittain alkaa niitä pulloja etiskelee, jos miettii. Tuolla päällähän on yksi, mut mä en nyt kuule vielä mitään, koska efektien ja äänenvoimakkuus suhde musiikin äänenvoimakkuuteen on taas mitä sattuu. Niin joo. Elikkä kyytä nyt ton joen kautta pystyy jakaa jotenkuten. Temppelin alue pystyy jakaa. Ja muuten tää nyt on aika hämärää, kun tehtävähän on tuolla. Ja miksi tässä kolmosjaksossa noi on aina johonkin taivaisiin noi ihme merkit? Onko se noitten puiden takia tai jotain, että ne on mukamas korkeita? Niin joo, ne puut itsessään, niin ne pitää kyllä jättää viimeiseksi, että se mitä niistä puista oikein löytyy. Jotenka, lähdenpä tästä etsimään sekä aarteet että pullot. Vois kyllä ekaksi hakea ne aarteet sen takia, koska täällä ne aarteet on vähän kummallisessa piilossa suhteessa muihin. Missäs ne muuten olikaan? Noi sienet on muuten mun mielestä erinäköiset kuin mitä ne oli PS2:lla, sanonpa tässä vaan, että ihan erinäköiset. Ne oli jotenkin ihan harmaat siellä, mutta täällä ne on jotain ihan toista luokkaa. Joten se musiikin äänenvoimakkuus, sitten kelaillaan pulloja ja aarteita tähän alkuun, kun ei nähtävästi mitään radiokiikarin hommeluksia ollutkaan. No, jostain on hyvä aloittaa. Jatketaan siitä seuraavaa. 3. 4. Täältä saadaan 5. Täältä saadaan 6. Tuolla seuraava. Seuraava.
Aha, siellä piilottelee. Tästä näin. Nyt on kolmas osa. Enkä vielä mene tonne puiden latvuksiin. Tuolla näkyy seuraava. Kyllä tästä yli pääsee. Ja tänne kulmaan hakemaan. Tähän tämmönen tosi sopiva pikku tommonen palopylväs laitettu, että pääsee hakemaan vähän pulloja. Ja onpa ovelaa just siinä takana tolleen noin. Ja tuolla kärjessä on sopivasti, tässä on tämmönen ihme sieni, jonka myötä tänne pääsee todella helposti. 14/30 vasta. Tuntuu, että tää paikka on yllättävän vaikea, tosi mä en ole sinne temppelialueelle ollenkaan vielä käytännössä mennyt. Joo, palatsin porteilla yksi. Mä näen 3-4 pulloa melkein samanaikaisesti. No tästähän pääsee kivasti. Ja tänne myös. Siinä muuten eka aare voisi ottaa siitä ton ekan aarteen. Pelas tässä on aika 1.30. Turvatalo on tuolla. Jotenka sit let's mennään, go. Tuskin tässä nyt kauheasti aikaa tulee menee. Murskaan kaikki, jotka asettuvat tielleni. Aikasyöksyllä vaan. Ja siitä ensimmäinen aarre. Se oli yhteensä 447 jo. Toi oli vähän niinku toi toinen puoli, niin sitten mitä olisi tää puoli seuraavaksi? Just pääsin. Ja tästä 2 pulloa. Ei. No tästähän pääsee, että aha, pitää liukkua. Me kyllä tonne vielä menet. Toi on vähän niinku liukkumisalueen ulkopuolelle jo periaatteessa. Mutta niin, tästä pääsis jo ylös melkeinpä tänne palatsin alalle. Tuollahan olisi vaikka mitä. Otetaan vartija sekä pullo. Samalla iskuu. Ou. Ja ton tosta päältä saa ihan vaan tälleen. Noin. Ai täällä on aare. Tässä ei ole aikarajaa. Säälittävää. Ihan säälittävää. Jaha. No niin, siitä tolleen. Hyvä, hienoa. Sitten täällä on tämä toinen. Missäs vaiheessa tuota se nyt olikaan? No, jossain vaiheessa. Kuulen sen. No. No joo, olisiko sitten aika matkata laatuvustoihin pikkuhiljaa. Kato, tätä kautta pääsee takas turvatalonkin ja saa sen jonkun hikisen pullonkin siinä matkalla. Ehkä. Kun tuolla on tuolla katolla tuo yksi pullo. Ja varmaan käärmekin vielä päälle. Ei. Mutta tämä kuitenkin. 2, 4, 6 enää. Pakko olla luottoa, että löytyy täältä. Ne loput. Ai, tää on niinku muka... Ei ihan ollut niinku ylämäkeä kuitenkaan. Ja siitä toinen aarre. Ja paljonko tää oli varmaan paljon vähemmän. Mutta silti... 3, 5, 2. Kolmas aarre on siellä toisella huipulla, minne pääsin sitten tuolta. Otin tän hulluusiskun esiin. Tää näyttää ihan jänskältä. Varsinkin tässä kohtaa toi sauva näyttää ihan crazyltä tos hulluusiskun kanssa. Tää oli tää niin sanottu heiluva kärki, kun se oikeesti mistä se kaikki lähtee on tuossa. Ja mutta en olisi käydä siellä juurella vielä, joten nyt Sly ottaa tämmösen ihan pikku pudotuksen. Ja etsii sen. Aha. Tiedätkö mitä? Nyt on hyvä paikka käyttää hulluusliikettä. Ai että. Aivan loistavaa. Vartijan omat ammukset vaan tainuttaa noin kaikki pikkuvartijat, mutta eikö ne millään nyt kuole? No, siinä meni ainakin. Ja siitä seuraava. Jotenka täällä huipulla ollaan ja sitten matka kulkee kaikkiin 4 osoitteeseen ja kaikissa melkein kaikissa 4. Pitäisi olla jotain. Täällä ei kuitenkaan. Taisi olla ainoa näistä, mikä ei johda melkein niinku mihinkään. Mutta tää johtaa jo pullon luokse. Ja tän jälkeen enää 5 jäljellä. 25/30. Toivottavasti ne kaikki loput on jossain tuolla.
Kun ekaksi on tää reitti, mikä johtaa taas yhden pullon luokse. Enää 4. Tuolla on se pääreitti, mikä johtaa käytännössä kaikkialle, mikä on korkeaa täällä. Pulloja vaan satelee joka paikasta tähän ihan loppuun. Tuolla ei ole mitään, tuonne pääsee vailla megahypyllä, mutta tästä näin. Täällä on vartija, eipäs ollutkaan, mitäs ihmettä. Mutta kuitenkin, niin... lisää pulloja, no tuolla on. Paljon tässä on vielä 2 enää. No okei, nyt menee kyllä tiukille jo. Mä kuulen kilinää, jes, jes, se on täällä, mä tiedän sen. Ei oo totta. Pitääkö mun laskeutua täältä? Mä kuulen 2 kilinää, kyllä, no niin. Tää on valmis. Tää on valmis. Saanko mä ton pullon? Saan. Okei, okay, paljon tässä on aika. 1:10. Turvatalo on. No, tuolla. Jotenka eipäs oteta mitään riskejä tässä. Noin 30-30 ja sitten kohti turvataloa. Kaikki vaan huomaa, mut nyt. Tää on kyllä riski. Mutta ihan sama. Nyt vedetään ihan täysillä. Että pääsee perään. Ja näin. Hommat hoidettu tästä alusta niin sanotusti. Siitä tuli sen 402. Ja rahaa riittää. Nyt mennään sitten tehtävään. Koska painan L3 ja se heittää Tomin. Ja tehtävä on siis tuolla noin. Hiivi temppeliin ja ota joitain kuvia niin, että mä pystyn arvioimaan tilanteen. Mutta ole varovainen. Jos loukkaannut, lähimpään sairaalaan on 150 kilometriä. Oh shit. Kartan mukaan temppelin pitäisi olla salainen sisäänkäynti tuon vesiputouksen takana. Hyvää työtä, Bentley. Salainen käytävä voittaa aina etuoven. Niinpä tekee. Sinne siis. Tässä on käärme. Tuolla on vartija. Sä kuolet. Veteen. Ja me mennään sisään. Pitäisikö Slain kysyä, mikä on fotosynteesi? Tai jotain, tuskin täällä tarvii sen kummellisemmin ihmetellä. Nyt vedetään vaan niin stelttinä kuin vaan voi tämän homman. Pystyykö tätä edes hoitaa stelttinä? Ei mulla mitään välineitä sitä varten. No on, mulla on hulluusisku. Aha. Noin, siitä 1. Eiköhän tää riitä. Ai sä haluut vielä yhden, okei. Okay. Hei, mitä sä silti iskit mua, vaikka mä iskin suhun hulluusisku? Joo, menkää vaan, tappakaa toisen. Hyvä idea. Niin, tästä piti mennä kait ylös. Miten sä tänne tuut? Tästä ylös. Joo, nyt muistuu. Miten se niinku seisoo jossain tyyli vedessä? Miten siellä ei ollut ketään? Tää on niinku ihan sama kuin tuossa Sly 2:ssa. Ninjatorni, ei kun siis Sly 1:ssä, että Ninjatorni hyppy esitetään 1-jakson jälkeen. Sitten tää liukuminen esitetään 2-jakson jälkeen. No niin, nyt otetaan niitä kuvia. No niin, on aika näyttää siltä, että puolikasta käytetään maustekasvien superkasteluun. Kumpi, vasen vai oikee? Mä en ikinä muista tota. Miksi ihmeessä? Miksi ei niinku käyttä sitä hyödyksi ja niinku pistä se johonkin toisaalle roikkumaan? Tuo nosturi pitää toista puolikasta paikoillaan. Siinä on ne lukot, joten me tiedämme jo valmiiksi, että mitäs tulee tapahtumaan. Tuolla on tason sisäänkäynti. En vain keksi, miten sinne pääsee temppelin ulkopuolelta. Mutta joku tietää. Tuo ne valokuvat turvapaikkaan. Meidän pitää miettiä tätä juttua. Jotkut ihme tikkaat, jotka johtaa varmaan suoraan ulos siinä vieressä. Miksei niitä tajuttu ensin?
Ihuudia-esitys jälleen ensimmäinen. Clockwerkin sydäntä valvotaan tosi tarkasti. Ja Rajaan kantaa puolikasta mukanaan. Päästäksemme saaliin luo, me tarvitaan lisää tietoa. Sly asentaa kuuntelulaitteen Rajaanin toimistoon. Tämä on yllättävän vaikea tehtävä. Ja mä vien operaation kaaviot Maustelordilta kierroksen aikana. Valitettavasti kerätessämme tietoa heistä. Hän kerää tietoa meistä norsuvoimaa käyttävällä satelliittisysteemillä. Tuolla puisella antennilla vai? Okei, kuulostaa tosi vakuuttavalta. Jotenka ekaks Bentleyn tehtävä ihan sama, hoidetaan se kuitenkin. Mitäs kaikkea täällä? Slylla 2 ja Bentleyllä 1. Okei. Tää Bentleyn tehtävä lähtökohtaisesti on ihan semi-ok helppo. Sly pelistandardeilla kuitenkin, että... Oho, tämähän feilas pahasti. Mitäs mä vaan ammun teidät? No ei mulla mitään tehosti niistä varten. Tuu vaan. Sä nukut. Kaikki nukkuu. Bentley incoming. Mikä sen tehtävän nimi on? Rajaanin johdattelu. Okei. Okay. Kuten mä odotin, Rajaan on päivittäisellä kierroksellaan. Mun lähteet kertoo, että hänellä on aina mukanaan kaaviot, jotka yhdessä kertovat kaiken hänen mausteoperaatiostaan. Vahinko, ettei sillä ole Clockwerkin sydämen osa, joka nähtiin tiedustelun aikana. Voisit hoitaa sen unitikolla ja me voitais mennä kotiin. Valitettavasti mun unitikat ei tehoa Rajaaniin. Mitä? Miten sä aiot saada ne kaaviot? Rajaanilla on kyltymätön himo vesimeloneihin. Mistä sä sen tiedät? Jotka kokonaisena syötynä saavat jopa hänet torkahtamaan. Kun hän on nukahtanut, ryömin sisään ja nappaan kaaviot. Kuulostaa hyvältä, mutta kuinka sä aiot houkutella sen vesimelonien luo? Mä olen varustanut unitikat lähettimillä. Ne lähettää ääniä, joiden luulisi houkuttelevan aina uteliaan Rajaanin paikasta toiseen. Selvä. Johdattelutehtävä siis. Mikä tästä lähtee? Ja siitä toinen. Harmi, kun siinä on vartija. No kyllä se siitä nukahtaa. Ei oo onko geenimuuneltu meloni kenties? Joo, siitä vaan. Saman tien se torkahti. Ok. Miten se olisi sää myös? Ja sitten häivytään. Ai se jatkaa sitä samaa reittiä. Ihme juttuja. Eikö se kuule? Milloin se oikein kuulee? Mut on se kyllä kuuli. Mitäs kaikkea se nyt voi kuulla ja mitä ei nyt sitten? Ihme äijä. Puun takana piilossa. Kätevää. Vois mennä seuraavaksi tuon rekan taakse piiloon vaikka. Tää on rekan päälle. Rasa vaan nukkuu keskellä perana peltoa tuolla. Missä se viimeinen oli? Tuolla. Okei. Okay. Olisiko tonne? No. Tuu sinut tänne. Tonne noin. Sitten tonne noin. Me ensin pois tieltä. Mä nukutan sut ensin. Oh shit. Et näe mua. Vitsi mä oon hyvä. Siis vitsi että mä olen. Hyvä. Ai niinku tonne asti. Ihme jätkä. Mees nyt siihen. Sitten tonne alas. Hyppää tonne. Joo, sinne se hyppäs. Hienoa.
Harmi, kun noi vartijat tulee mukaan. Olisiko keikka suoritettu? Joo, Bentley on kadonnut vaan. Onko ne varastettu? Rosa vaan pomppasi johonkin. Ja Bentley on siinä samassa paikassa nyt sitten. Susta alkaa tulla ammattilainen. Miksi ei näyttänyt sitä, mitä Sly sanoi? Me pitää hoidella kai heti. Ai jaa, ne katos. Well, that was convenient. Sitten on Slyn vuoro. Ja ekaks se holvitehtävä. Elikkä... Itse kun tästä ei näe, mutta mä tiedän, että se holvikeikka on toi, mikä on... No minne, mitä kohti mä oon menossa tässä nyt. Ja kuten sanoin dia-esityksen aikana, niin tämä on yllättävän vaikea, sanoisin. Joo, kirva näkyy valmiina siinä. No eikö mä saa ottaa sitä niskaa vieläkään, sama kuin siinä maalaustehtävässä. Sly, tuo ötökkä tuossa altaassa on harvinainen vesihyönteinen. Jos sä saat vietyä sen Rashanin toimistoon, sen siivet lähettää ääniaaltoja sellaisella taajuudella, jota mä voin seurata. Ymmärsinkö oikein? Mekö käytetään oikeaa ötökkää? Huhhuh. Eikö se ole aika elegantti suunnitelma? Kuuntele tarkasti. Tuo vesihyönteinen selviää hengissä vain seisovassa vedessä. Jos se on ollut kuivilla liian pitkään, se alkaa voida huonosti. Ja herättää huomiota! Matkalla Rajanin toimistoon on muutamia lammikoita. Lyhyt uinti silloin tällöin pitää varmaan kaverin hiljaisena. Joo, sehän on se lähtökohtainen suunnitelma, huomatkaa kun Sly osui ohi tuosta äsken. Elikkä päätarkoituksena olisi päästä... Minne? Rosani? Mitä? Toimistolle! No, kai me sitten mennään sinne, niin... Missä se olisi seuraava? Tuolta ei pääse, mä tiiän sen. Tuolla näkyy seuraava lammikko. No, mennään sitten sinne. Mikäs tässä ollessa? Kyllä mä näen sen. Pääseekö tuosta yli? Kyllä tästä pääsee yli. Voisi käyttää varjoliukua tässä. Aika epi. Mä en yhtään muista, missä noita lammikoita on, niin mä katson tästä seuraavan. Missä näkyy seuraava... No, tuolla on seuraava lammikko. Okei. Nytpä tiedän. En mä tiedä, onko toi nopeampaa kuin juokseminen ihan sama. Tuolla näkyy seuraava lammikko. Nyt voidaan käyttää jotain aikajuoksua. Miksipä se ei? Mä tiesin, että mä joudun kuitenkin tappeluun. Joo. Joo. No, mitä ihmettä? Se on ihan mahdoton. No, ne vetää siellä omia vailujaan. Ja seuraava lammikko, no se on jossain, mutta kun perhän, kun se ei kestä mitään iskuja. No, tämähän oli mukava. Mulla ei ole kyllä mitään uhkaa tällä hetkellä, jotenka let's mennään go. Seuraava lammikko nyt on taas, no, oh shit, jossain. Tossa noin. Toivottavasti ei tule mitään taskulampuvartijoita vastaan, koska muuten mä oon kyllä ihan fine. Oh shit, siellä on taskulampuvartija, mä en ota kyllä mitään riskejä tässä, vaan hoitelen sen. Mulla on kyllä paita loppu. Oh shit, tästä tulee rumaa jälkeen. Ok, hoitelin sut. Sitten mennään taas jollain aikasyöksyllä. Ei voi enää olla lisää lammikoita. Okei. Tässä on kai muistaakseni jo onneksi joku välipiste. Ja se on tuolla noin. Keikka suoritettu. Erinomaista! Mä olen jo virittäytynyt ötökän siipien värinöille! Mä olen Nero! Siinä oli huutomerkki ja sitten piste. Hei Sly, nyt te kieliopit kuntoon. Missä se holvi on? Tuolla noin. Incoming. Oh shit. Mä tiesin, että mä jotenkin osuisin. Onneksi mä luen sanskriittia!
86! Paras isku tähän mennessä, sanoisin näin. Sä sait jännitehyökkäysliikkeen! Tää on ihan badass. Ei riitä paita siihen, mutta ihan sama. Mennään siihen seuraavaan tehtävään. Ja se tehtävähän oli, ei sitä tästä näe. Tuolla noin. Tää oli tää norsutehtävä. Rajan pystyy seuraamaan kaikkia meidän tietoliikennettä tuon norsuvetoisen satelliittisysteemin kanssa. Huonompi juttu. Tiedätkö miten se suljetaan? Enkös minä aina. On se yö. Pidän ne poissa Murrayn läheltä. Ei venttaa. Nyt mä tarvitsen spoiler alert for jakso 4. Raivarin ja katso. Satelliittiantennit on palasina. Karkea tulkinta suunnitelmasta, mutta oikea. Vaikeinta on Mausten kasvien keru. Sen eteen joutuu kiipeämään tosissaan, sillä niitä kasvaa vain ylhäällä vuoristossa. Vuoristossa. Siinä on puu. Se on puu, ja miten loogista on olla niinku tommonen puu, joka on niinku käytännössä poikki. Ja täsmälleen tommoselta etäisyydeltä. Siinä on mitään järkeä. Täällä oli kaipa ensimmäinen sitten. Uusi! Tää animaatio tästä on hölmö. Sitten ei tule niinku sitä efektiä, sitä, että löysinpä jotain, sitä ääniefektiä, kyllä te tiedätte. No niin, tässä ollaan menossa samaan suuntaan sitten kaipa. Ai se meni niinku tolleen niinku... En mä nyt tiedä kuinka korkealla tää on, kattoo tossa on. Palatsin nyppylä huippu käytännössä samalla korkeudella. Mutta mennä sitten jatkamatkuun. Ei kai tonne tarvinnut enää mennä, no ei niin, mutta mennään sitten tonne, kun tuo on niinku käytännössä vähän niinku erillään kaikista muista näistä ihmeverkostoista. Tuo yksi tuolla, minne pääsee tuolla sienellä. Tuolla kivan näköisellä, kivan värisellä sienellä. Mutta tärkeintähän siinä on, että se on sieni. Hyvin kestävä sieni itse asiassa. En mä tiedä. Kaikki sen, mitä mä oon nähnyt, jos mä oon hypännyt niiden päälle, niin on kyllä mennyt ihan palasiksi. Mutta slainit on tämmönen käytännössä, painaa noin 2 grammaa tämä koko pesukarhu, niin se nyt oikeesti. Mutta tätä pelimekaniikoissa se painaa kyllä täsmälleen 2 grammaa, tai ainakin vaikuttaa siltä. Puolessa välissä loput hoituu sieltä, no sieltä keskustornilta. En ole vielä kokeillut, että toimiiko aikasyöksy tässä vielä sen jälkeen, kun ottaa maustekasvi, mutta katsotaan yhä, että se selviää. Ja ei toimi, koska siinä on toi animaatio, kun se ottaa sen takas selkää, jotenka siinäpä se sitten meni. Kaipa näin. Mutta tästä saadaan vielä tämä 5, sitten se 6 on aika helppo, mutta se pitää mennä sitä viimeistä reittiä vähän pitemmälle kuin ihan tosta niinku tornista seuraavalle puun kielekkeelle. Muistaakseni näin, mistä kohtaan? No tästä kohtaa ei pääse. Tänne näin, se viimeinen oli kai, muistaakseni, tuolla noin. Okei. Mitäs mä suojaan itteni tässä? Pomppimalla täällä näin. Ok. Etkö sä liikut tosta ikinä mihinkään? No en mä tiedä, kohta sä liikut alaa. Ja lujaa. Täältä tulee joku mua vastaan. Tiesi se, mutta sitten käy nyt just sillä hetkellä, kun sitten... Tää on tätä... Täälläkin vaan pelkki kyniä tyyliin täällä näin. Täällä päin. Oh, paita. Pikkuset aikasyöksyt käyttöön. Sitten vaan paikan päälle. Senkin katon radiokiikarista. Sitten mietitte, että miksi mä katon radiokiikarista. No niin, no nyt se sitten se jatkopiste näkyy noin matalana. Mä en tai jotkut näkyy matalana, jotkut näkyy niinku ihan ylikorkeana. Niin sitä jos mietitte, että miksi mä yritän katsoa radiokiikarilla aina noin kaikki jatkopisteet, niin syyhän on se, kun tää L3 tästä ohjaimesta on sen verta palasina, että huuhu.
tai sit se heittelee tommosia ihmepukeja. Punaiset silmät. Joo. Itse asiassa niin kuin olisi ihan huvikseen vaan halunnut tätä vartijaa, ne ei vaan tehnyt siihen animaatiota, että sillä olisi joku vaikutus sillä norsulla sitten näköjään. Dia. Huonoja uutisia! Rashaan on painunut piiloon jonnekin temppeliin. Satelliittisysteemin tuhoaminen ja kaavioiden varastaminen hänen henkilökohtaiselta reviriltään taisi säikyttää hänet. Millä se on merkannut? Muistakaa mainita. Hänen puolikkaansa sydämestä meidän on houkuteltava hänet esiin. Rashaanin mausteen sekoittaman raivon tuntien. Musta hänet kannattaa suututtaa. Mä näen vaan pikseleitä. Ensin me tuhotaan hänen operaationsa ydin. Mauste mylly. Sitten me tuhotaan pato temppelin yläpuolella ja huudellaan hänet ulos. Jos se ei auta, me voidaan vaihtaa yksi temppelin ulkosivun rupiineista räjähteisiin. Millä me voidaan tarvittaessa huudella vaikka koko temppeli luola? Jos Rashaanin psykologinen profiili pitää paikkansa, hän hakee toisen Clockworkin sydämen puolikkaan ennen pakoa. Psykologinen profiili. Tiikerit pelkää vettä. Ok. Täällä oli yksi Bentin tehtävä, muistan. Ja peräti 3 Slain tehtävä. Alkaa nämä tehtävämäärät niinku yköseltä lisääntymään tässä. Ja mikäs tämä oli? Padon räjäyttäminen. Tää on hauska tehtävä. Mutta tää on taas niitä, missä itse ei voi liikkua, niin... Rashaan linnoittautui temppeliin. Onko ideoita, miten savustetaan se ulos? Mun tutkimuksen mukaan tiikeri tinhoaa vettä. Oho! Sherlock. Temppeli täyttyy vedellä. Huudetaan se ulos. Hyvä suunnitelma, mutta mä en usko, että sun pommit pystyy siihen. Pitää paikkansa. Onneksi mä kuulin meidän ötökkämikin kautta, että uusi automaattinen hyökkäyshelikopteri on just saapunut. Yeah. Se on tän kuorma-auton sisällä. Ole tarkkana. Se pato on varmasti hyvin suojattu. Joo, yksi pommi hoitaa homman. Joo. Mä voisin yrittää tätä, mutta ei se vaan se millään onnistunut. Mä pukas nyt niitä... Mä käytä olisi tarvinnut tehdä vielä mitään. Eikä toi niinku vaikuta helttiin. Mä en tajuu tätä. Kaikki menee niinku ohi. Nuo pitää tuhota. Mä hoidan tän muurin. Ennen kuin sä ehit, tai kukaan teistä ehtii tuhoamaan mua. Huhho. That was pretty damn easy. Vähän slapstickia tähän. Mitä se Bentley koki? Mitä ihme... No kyllä te tiedätte mitä siellä matkalla alas oikein oli. Se oli sitä varmaan niitä... mitä vaan yöllä näkyy telkkarista. Mikäs näistä ensimmäisenä? No, Niilan salaisuudesta seuraavaa yksi tehtävä lisää, tai no periaatteessa. Rubini on möri. Mä hoidan sen viimeisenä. Ekaks toi maustemylly sitten. Tehdäänpä näin. Niin, tuonne tehtävään pääs vaan tuota kyseistä kautta. No mennäänpä sitten sinne, niin... Ai niin, joo. No niin, nyt näytetään jännitehyökkäys. Se on tommonen. Well, that was easy. Hei, sit saa paitaa. Tämä tehtävä vaatii kärsivällisyyttä. Rashaanin kaavioiden mukaan ollaan lähellä mausteen jauhatuslaitosta. Mutta nuo lasersuojat kuitenkin tukkivat tien.
Hmm. Ne näyttää käyttävän TNT:tä näiden luolien tekemiseen. Ehkä mä voin lainata vähän suojauksen tuhoamiseen. Hei, räjähdeasiantuntija, miten tätä pitäisi käyttää? Yksinkertaista. Hyppää sisään. Ihan. Tynnyri kohteen luo. Hyppää ulos ja häivy räjähdyksen vaikutusalueelta. Mutta varo lattialaasereita, Sly. TNT-tynnyrit ei toimi niiden päällä. Miksei? Miksi sä voi vaan niinku puikkelehtiä niitten yli, niinku, kun sulla on noin jalat tossa? Meni niinku seinään. Tämä on sitä kärsivällisyyttä. Ihan rauhassa. Olipas tuo nopea. Mä olen näköetäisyydellä maustemyllystä. Mitä sitten? Rashaan ei tule piilostaa niin kauan kuin maustetta valmistetaan. Jos me tuhotaan mylly, se menettää bisneksensä, eikä sillä ole mitään syytä jäädä temppeliin. Hienoa. Me tehdään maailmalle palvelus ja pakotetaan Rashaan pois piilostaan. Ensiksi sinun pitää saada hankittua tuota TNT:tä. On kai syytä mainita, että vartijat ei huomaa sua. Jos olet liikkumatta TNT-tynnyrin sisällä. Kiva, räjähtävä valepuku. Oh shit. Laita räjähdehiomaan aikan lähelle. Ja se räjähtää palasiksi. Räjähtävä valepuku. Loistava pani. Niin, ja muistutan sitten myös siitä, että kun tässä nyt on tämä Sly 2, se ei ole ykkönen, joten piti kai muistuttaa tästä asiasta. Oh! Nyt oli kyllä aika brutaal, se just käänsi sen lampun sieltä. No onneksi tässä on tää niinku vähän niinku siis tää! Aloitan uudestaan koko helavatan keikan! Oh, joo, tää mä muistikin mikä teki tästä vaikee. Nyt mä sen vasta muistin. Muistan kun mä pelasin tätä ekaa kertaa, niin mulla ei niinku millään meinannut riittää kärsivällisyys tässä. Vaan feilasin tätä koko ajan ihan täydellisesti. Nytkin mä ihan... Nyt hei, tää on vaan tämmönen tehtävä. Tää on vaan tämmönen tehtävän tehtävä. Hei, tää on vaan tämmönen tehtävän tehtävä. Kun tää on tämmönen kärsivällisyystehtävä, nää tynnyrihommelukset, niin näissä kyllä aikasyöksy on kyllä... Ai että, se on kyllä poikaa. Tässä pitää olla niinku... Tää on niinku Sly ykkösen meininkejä. Pitää olla just eikä melkein se ajoitus. Sama tässä. Just siinä kohdalla. Ei oo totta, mitä se näet? Mitä? Siis, ei tosta kamerakulmasta pystynyt kertoa, että oliko siinä jotain vai ei. Nonne. Tähän mennessä epäonnistuneen tehtävä tässä koko läpipelusarjassa. Hei, miksi mä oon niin... tyhmä, että mä hoitelen näitä vartijoita täältä ensin. Siis mä en muuten nyt, siis mä oon ihan urpo, kun mä en tota tajunnut, mutta siis joo. Ne vaan putoo tosta noin. Noin. Ne vaan delas. Saman tien. Tee sama jutun näille. No niin, nyt täällä ei ole ketään. Reitti selvä. Let's fucking go. Pailla ei oo väliä niin kauan kuin... No, siis, niin kauan kuin pidän L2 pohjassa. Ääniefekti kuulostaa siis kaiken kaikkiaan. Ai, tosta olisi päässyt ylös saman tien. Kolkkaan vartijat takaa päin. Ja sitten ollaan taas vähän tavallista kärsivällisempiä, varsinkin tässä näin. En uskaltanut. Oh shit, se oli lähellä taas. Nyt pitäisi olla reitti selvä ja pikkuhiljaa. On se reitti, on selvä tätä, ei voi, en voi enää epäonnistua. Se on mahdotonta käytännössä, mä vaan putoisin tosta alas, et se olisi silleen, oh no. Muista viedä dynamiitti. Joo, muistan. Tuohon maustepöly säilyy. Keikka suoritettu. Mitäs täällä tapahtuu? Näyttää siis, että maustetuotanto on jäänyt kärkeen. Hei, se on pysähtynyt kokonaan.
Nonni. Se oli sitten siinä. Eipäs enää ihmiset menes sekaisin tai mitään. Ja sit pitää itse poistua täältä. Mahtavaa. Joo, mä tiedän, että tuolla on kaikenlaista hauskaa. Ja muuta on paitakin loppu ja kaikkea muuta kivaa. Joo, nyt vaan mennään pois täältä. Sienen kautta, koska sieni. Vitsi, että tuo tehtävä oli kyllä siis aivan brutaal. Missäs se viimeinen oli? Ai niin, niitä on kaksi. Niillä on salaisuus. Alhaalla, tämmöisessä ihme nurkassa. Tolon arvoisin. No niin. Cooper, tapaamme taas. Konstaapeli Niila, kiitos, että et paljastanut minua juhlissa. Voi, mun pitäisi kiittää sinua. Karmeliitan ilme oli korvaamaton. Hän otti sen raskaasti. Kukaan ei pidä, kun kiintymyksillä leikitään. En minä ainakaan. Hei Niila, kun tää Intian keikka on ohi, me voitais viettää iltaa yhdessä. Tanssitaan läpi Bollywoodin ja syödään kurria koko yö. Pidän sen mielessään, mutta meillä on tehtävä. Clockworkin sydämen puolikkaan luo johtaa salainen sisäänkäynti. Laki estää minua menemästä sinne ilman etsintälupaa, mutta ei kaltaistasi varasta. Tällainen varas menee minne haluaa. Mä ymmärrän. Älä jää jälkeen, kun vien sut sisäänkäynnille. Täällä on paljon vartioita ja pysähtyminen voi koitua kuolemaksi. Asia selvä. Joo, me vaan nopeasti. Kyllä mä pysyn sun perässä, vaikka on se aika juoksu. Tapas vartija. No älä sitten. Juu. Mitä? Ja siihen loppu paita. Paitaleikitkin sitten. Mä en tiedä mitä ihmettä tossa tapahtuu. Mutta eipä tässä ole enää pitkä matka. Voi plussa, sitten mennään taas syöksyllä. Miten tässä tehtävässä sai oikeesti jotain rahaa tai jotain noista? Ei se edellisessä mun muistaakseni sano mitään. Siinä Pariisissa. Aihan nyt tulee tää niinku mukamas vaikein osuus pomppia näitten ihme meininkiä läpi täällä. Niilan kanssa ei saa mennä samalle leirille, koska se työntää sit ulos siitä jonnekin ihme veteen. Käytännössä saman tien. Tapas se vartija, tapas se, no ei sitten. Perillä. Ja muista, jos jotain tapahtuu, minä en näyttänyt tätä ovea. Ja? Jaa. Ja meillä on sitten treffit Bollywoodissa. Oh! Ja sit se vaan katos. Hei, eikö se olisi mitään epäilyksiä tommoselle tyypille, joka käyttää tommoset ihmetaikuutta vaan katoakseen paikasta johonkin? Siinä se on, just niin kuin Niila sanoi. Clockworkin sydämen laskemiseen tarvitaan tuolta ohjausrasiaa, mutta se on lukittu tiukasti. No, ei nämä vartijat varmaan välitä, jos mä lainaan niiden avaimia. Tämän episodin varastelutehtävä on siis tässä näin. Tämähän on hauskaa. Näin minä exploittasin tämän. Eikö se ollutkin hieno exploittaus? Olen loistava. Tässä pelissä kyllä, tiedän sen. No, voisin sitä huonompikin olla, sanotaan näin. Tosta ei pääse, mutta... Mitä? Mitä? The fuck? Joo, sinne mä halusinkin. Kyllä. Mut hetkinen, eikö tää vähän niinku keikka epäonnistunut, jos putoo tänne? Ei kun joo. Hei, eikö tää on ihan hullu exploittaus? Täh. Ai se niinku, oho, mä en edes ikinä edes tyyri tiennyt tota, tai en mä muistanut, että tää menee tälleen näin. Niinku oikeesti tälleen näin, että pelkällä kärsivällisyydellä aikasyöksyllä oikeesti tänne pääsee näin nopeesti. Oh, ja sit tossa on joku vartija, joka kattelee aina, että älä mene liian pitkälle, tai muuten äppä pää. Joo, mennään sitten takaisin. Kai se on niin, että toi vartio kuolee saman tien, kun se sydän putoo tuolta alas tai jotain. Joo, jotenkin muistui mieleen.
Aha, mun pitää vielä painaa ympyrää tässä tehtävässä. No miksipä se ei? Ympyrää jälleen kerran. Keikka suoritettu. No niin, kuolet Clockworkin sydämestä. Maluste ei tule kasvamaan täällä vähän aikaan. Jaa, sitten mun pitää taas itse selviytyä ulos täältä. Ok, mä taivon mennä täältä. No niin, ihan luonnollista alnaturen kohti pimeyttä. Mihin kaikki äänet katos? Onko Dimitri lopettanut mausteen tilallisen? On, se on linnassa. Niin, katsokaas, tässä nyt tämä peli vähän bugiintuu, joudun avaamaan uudestaan, aloittamaan nauhoituksen uudestaan, niin mä en muistanut tässä välissä, että tässä pelissä on itse asiassa unipommin ja taisteluväestön ostamisesta trofit, joten nehän oli nyt pakko hakea pois siitä, niin kohta tulee trofeja. Juu, sieltä tulee. Se oli ensimmäinen, tulee vielä toinenkin, noin. Tässä tehtävä oli niinku tarkallisemmin, missä tuolla? Oo, oh, no tosta pääsee sinne kyllä. No, pitihän täällä sarvessa jossain käydä vaiheessa, siis käydä täällä, koska vaikka täällä nyt ei pulloja ollut, niin pakko käydä täällä sarvessa sitten loppujen lopuksi ja ottaa riski tässä päällä kulkemisesta jollain aikasyöksyllä, mutta ei se mitään. Paikallinen rikollisliiga on tilannut meiltä Rashanin valtavan rubiinin. Vastineeksi ne aikoo järkätä meille kirsikkapommi 500 sen keikkaa varten. Kirsikkapommi 500? Siinä on potkua. Skumma, me tarvitaan sitä, jotta tuo rubiini irtois kiinnityksistä. Sun pitää lyödä sitä muutaman kerran kepilläs. Sopii. Sehän riittää aivan. Sopivasti 4 riittää. Siitä se vaan lähtee tolleen. Toimittaa se ostajille. Muskeli matkalla. Tää tuossa panju, no. Mitäs mä pääsen tonne? No, kaipas niistä sitten menee tuolta. Täältä tullaan. Sopivasti yhtäkkiä tämmönen ihme barrikaadi on syntynyt tohon. Murray, sä voit poimia rubinin tömistelyliikkeellä. Tuo kivi on iso, mutta tosi hauras. Bentley menee edeltä ja avaa tyynyä, joiden päälle rubinin voi heittää. Käyttäkää niitä, jos haluatte onnistua. Siis... Lähtekää nyt tapaamispaikkaan putouksen lähellä. Mitä? Siis mitä? Jalokivi. Hauras. Makes no freaking sense. Kun ei oo jätivoimia ja ei oo edes aikasyöksyä mörjää, niin tää on tämmönen ihan vaan tämmönen... Kävelytehtävä. Kävellään paikasta A paikkaan B ja sitten ihmetellään. Bentleyä seurataan ja Bentley saa juosta, niin mä olen todella kateellinen tästä kaikesta. Ja totta kai sitten on näitä ihmepomppuja tässä sillalla, vaikka olisi voinut mennä maan kautta vaikka minne. Mä muistan, että mulla oli joskus ekaa kertaa tätä pelatessa niin jotain ihmeellisiä vaikeuksia niin sen osalta, niin kun, että kun se pitää vaan olla ohjautuneena suoraan sinne, minne ollaan menossa. Se tyyny ja näin ollen, niin... Saatto mennä ohi joskus. Tämä rubiini on virheetön. Suosittelen pomoilleni, että ostamme sen. Vie se meidän ostajalle ja solmi sopimus. Tuo on ihan epic toi ääni. Tai no ei nyt oikeesti. Pikemminkin huvittava. Bentley vaan pomppii täällä. Joo, Bentley vetää megahyppyjä. God damn it. Joo, nyt vedetään niin epästelttinä, että... Mä en ota mitään iskuja, vaikka mulla on kohta kasaa vihollisia mun kimpussa. Mihin se Bentley on menossa? Kaipa se jonnekin tänne on menossa. Ai, se on niinku tuolla. Jotenkin mä vielä selvisin tästä. Vaikka nuo kaikki vaan yrittää iskeä tuolla... Aha, tässä on niinku joku juju, että täältä vaan tulee jotain apinoita, jostain kolosta tai jotain. Tää on niinku tämmönen kunnon juju tässä. Jujutsu. No kai mä otan sitten tästä tätä. Se oli kato matkalle vaan pistetty tommonen juttu, että... Pakko vaan olla jotain haastetta tässä tehtävässä tai jotain, niin... Sit siellä oli tommonen... Tommonen, you know.
täytyy sanoa, että Cooperin jengi on maineessa. Taperoinen. Oikea intialainen aarre. Ei se niin sanonut. Pidämme sopimuksen ja toimitamme kirsikkapommi 500 sen sovittuun aikaan. Molempien äänet tuossa rikollisliikalla oli kyllä ihan epic. Ja sitten, olisiko operaatio jo? Olisiko jo? Hei. Joo, pakko olla. Tulva ei auttanut, joten kokeillaan jotain muuta. Temppelin norsusuun räjäyttäminen tekee luolasta uima-altaan. Mä suojaan Murraytä kopterin tykillä, kun hän avaa ton suun. Sitten Slime pitää viedä kirsikkapommi 500 sen kurkkuun. Ja juoskaa korkealle nopeasti. Rashaan varmaan ilmaantuu paikalle raivostuneena. Hoitakaa se! Viekää Clockworkin puolikas! Kuulostaa liian helpolta. Plot twist odotettavissa. Ai niin joo, se oli Murrayn tehtävä. Ihmeellistä. Operaatio on on oikeasti Murrayn tehtävä. Tolppa laukaisi meille käyttöä. Se on kätevä, tiedän. Miksi se on näin kaukana niinku tästä tai jotain? Ihme paikka mun mielestä tälle tehtävälle. Painutaan tykille, Murray! Okei, mä asetun tänne ja annan taustatukea, kun sä yrität tavata norsun suuta slaita varten. Selvä! Ja sitten kai sinne norsun suulle. Ja kai toi norsu tuli kävelemään tosta mun tieltä niinku sopivaan aikaan sitä varten, että se ehkä saattaisi saada pari vihollista mun kimppuun, niinku se saakin yhden. Tuolla noin. Niin, elikkä huikeeta nappien painelemista luvassa hetken kuluttu. Joo, totta kai täällä on pari tämmöstä juttua pistetty mukaan tänne, että ei olisi liian helppoa, koska vaan tää nyt jo kolmosjakson operaatio. Mä en kyllä lähde tähän sua vastaan. Aha. Pahuus! Rashaan pudottelee Murrayn niskaan joukon hakeutuvia pommeja! Hakeutuvia pommeja. Hän ei ikinä saa suuta auki. Jotku ihme. Mä tuhoan niitä kaikkia! Niillä on jotku ihme. Tommoset laskuvarret, ne on hakeutuvia pommeja. Tää on itse asiassa aika vaikee. Tää on niinku vaikein osa varmaan tässä koko operaatiossa. Tai no, mun mielestä. Vaikka tää ei taida itse asiassa, tai en mä tiedä. Ei se taida vaikeutuu tässä niinku tän homman edetessä. Ja tää helikopterin tykki on aika tehokas. Et se ei ylikuumene läheskään niin nopeasti kuin mitä se mikä oli kakkosjaksossa. Ai vielä yksi. Kaikki selvää täällä. Miten edistyt sen vivun kanssa, Murray? Siten, että näppäimiä on painettava aika nopeasti. Aina näppäimiä nopeasti. Että voimme pysyä ylhäällä. Eipä ollut eka kerta, kun sanoi noin. Yes! Murray, mahti ja muskeli voittaa jälleen! No, sitten tuodaan se. Aika syöksyllä. Tätä reittiä, joka on varmaan pistetty kuhisemaan vartioita. Tai no, mitäs sillä väliä? Tuotte ei päässyt muistaakseni mihinkään, niin mennään sitten täältä. Ja tännehän sitten on pistetty heti ensimmäiset vartijat. Joilla on oikein arvo esineitäkin, koska, no siis, harmillisesti. Ei nyt sitten saakaan niitä, mutta oi voi. Tässä on pakko tehdä jotain. Ai ei, etkö sä käänny? Jossain vaiheessa käännyt muistaakseni. Ai et käänny, okei. Tossa se käänty. Ja nyt näyttää helpolta. Nyt näyttää siltä, että ei voi epäonnistua. Ei millään.
Paitsi putoamalla tonne veteen ehkä. Niin joo, piti mennä mörinoihin. Mörrän siinä ihan muina miehinä. Ja nyt mennään. Oikee slow-mo. Ja Sly ja Mörri veti megahypyt. Kaikki on valmista suureen Final Showdowniin. Mustat pilvet ja salamat! Mauste temppelini raunioina! Enää en piileksi, kun te roistot tuhoatte kovalla työllä rakennetun valtakuntani! Tämä paikka on minun! Täällä minä olen kuningas! Tule, Cooper! Glockverkin mustan sydämen avulla näytän, mitä todellinen mahti on! Sinä et ole mitään! Tule kohtaamaan mahtava Rajaan, näiden vuorten valtias! Slain asento täydellinen. Kun me yritetään suututtaa joku, se ei jää puolitiehen. Joo, sulla tuntuu olevan sellainen lahja. Konstabeli Niila, taas varkaiden seurassa. Tuo mies on laittoman mausteen kauppias. Hänet pitää saattaa oikeuden eteen. Mä haluan vain Clockwork-osan. Jos autat siinä, pidätys on sinun. Koeta vain pysyä perässä. Jaa. Mitäs tässä nyt perässä pysymään? Näyttää aika helpolta. Tosin ääniefektit on niin nähty. Plot twist. Ei oo totta. Hei, mistä nämä pylväät niinku ylipäätään niinku edes tuli tai jotain? Säätöhän Niila vaan tekee tuolla. Se vaan on siellä. Mitä mä nyt oikein syssin tätä tällä hetkellä? Se mä nyt siis... Okei. Okay. No. Mitä millään onnistu? Mä ehin! Niila, nyt! Sori. Mitä sä teet? Plot twist. Täältä tullaan! Tässäkö? Tämäkö on Cooperin jengi, josta olen kuullut paljon ja pelännyt näinä pitkinä tunteina? Murray saa sut taas pelkäämään. Kuka on Murray? Näen vain lihavan, säälittävän sorkemuksen! Oh shit, nyt voi lähtee. Olla iso, enkä yhtä välkky kuin toiset. Mutta mä en ole surkimus. Ja sitten lähtee. Siis se vetää tuota samaa liikettä. Sitä kyllä pitäisi pystyä niin sanotusti välttelemään. Pitäisi pystyä. Lopettakaa tämä houkka. Mitä mä en pysty nyt näköjään niinku estää näitä ton liikkeitä. Tai siis niinku... No hyvä, että näitä plussia ainakin saa tuossa matkan varrella, mutta siis kuitenkin mä näytän olevan ihan avuton tällä hetkellä. Onks mulla täällä niinku... Aha, näköjään koko jaksoa ja musiikin äänenvoimakkuus oli hiljaisena, mutta tää oli jotain ihme... Tosin tässä on hyvä musiikki tässä. Varsinkin tässä boss-battlessa. Mä kyllä kuolen ihan kohta. Siis mä oikeesti delasin. Surkimus. Lihava, säällittävä surkimus. Mulla ei ollut kokemuksia tästä vuosikausia. Ja Rasaan puhdistelee päätään. Vois keskittyä nyt. Siis, oh shit. Joskus maa tuntuu siltä, että tässä ei niinku vaan pysty oikein hyppäämään. Se on ohjaimen vika. Pakko olla ohjaimen vika. Tuolla on plussana, käy hakeessa. Eihin vielä plussaa. Kyllä se aika paljon iskuja tuo vaatii. Tommonen ihme iso jätkä.
taas saa plussaa. Onko se niinku tässä se idea, että ei ota sitä yhtä iskua liikaa niin sanotusti? Kun mä vaan koitan vetää sitä iskua, millä se oikeesti menettää sitä helttiä sieltä. Taas. Kyllä nyt on mennyt jo tähän mennessä paljon paremmin. Se vaatii sitä, että paletti pysyy kasassa nyt loppuun saakka tässä. Kyllä se pitää. Huole. Sitten toi vaan kaatuu alas tossa, niin animaatio siitä ja vähän vielä peli jatkuu siitä. Sly haluaa tämän Clockwerkin sydämen puoliskon. Hienää. Onnenpäivä. Hä? Nila! Heitä tikkaat! Sly on loukkaantunut! Kuuletko mua? Hei! Sly on loukkaantunut! Plot twist. Siinä he ovat, Grimmer. Aivan kuten lupasin. Cooperin jengi ja Rajan voimattomina. Erinomaista työtä, konstaapeli Nila. Karmeliitta ei onnistunut nappaamaan Cooperin jengiä, mutta sinä pidätit heidät parissa viikossa. Enpä olisi, Karmeliitta. Hyväksy häviösi kunnialla. Itse asiassa Greitar on syy siihen, miksi tarkastaja Fox ei koskaan saanut kiinni Cooperin jengiä. Hän on ollut liitossa heidän kanssaan koko ajan. Valehtelija! Todista se. Tässä kuva Karmeliitasta tanssimassa Sly Cooperin kanssa samana iltana, jolloin Clockwerkin siivet varastettiin. Mutta en tiennyt, että tanssin Cooperin kanssa. Te kaksi näytätte olevan läheisiä ystäviä. Miehet, pidättäkää tarkastaja Fox. Tämä kostetaan, Nila. Älä muuta luule. Sääli, kun poliisi eksyy kaidalle polulle. Varaski puhuja, koska... Ui, spoiler alert. Oi, toinen spoiler alert. En voi uskoa tätä! Tuo petollinen! Valehtelija! Silti muka tehtävä suoritettu. No ei kyllä nyt ihan, jos ollaan ihan realisteja. Vaikka sitä on vaikea uskoa, se oli totta! Nila petti meidät, mutta tiimini vangittiin ja mä jäin yksin. Älyllisesti alempiarvoiset Sly ja Mary olivat aina antoisa sosiologinen tutkimuskohde. Pitkä kävely ulos viidakosta antoi aikaa miettiä ja jokaisella askeleella yksinäisyys kasvoi. Yllättäen tovereiden poissaolo herätti musta tunteita. Niinpä, tämä oli todellinen ystävyyden koetus. Kun mä pääsin autolle, mä olin tehnyt päätöksen. Mun piti pelastaa kaverit. Mutta kaikki ajallaan. Eka piti oppia käyttämään vaihdekeppiä. Aivan kamalaa. Tää oli kyllä, kun tähän pisteeseen pääsi, kun ekaa kertaa pelasi tätä, niin silleen, että täh. Mitä nyt? Ja Bentley on kyllä nyt niin viulun arvoinen tässä nelosjakson alussa, että sitä sitten odottelemaan. Toistaiseksi siis tässä meni 1.36, niin se on aika perusaika tässä kolmosjaksossa. Siellä kestää vähän enemmän pyöriä mulla yleensä, kun mä pyörin siellä. Kolmosjaksossa, koska se on paljon monimutkaisempi jo se taso niin kuin itsessään. Ykkönen, kakkonen, mutta tästä nelosesta niin alkaa vasta lapsuuden traumat. Siis oikeesti. Tää paikka on niinku ihan kummitellut mun unissa joskus silloin, kun mä olin alle 10-vuotias. Mutta siis joo, näin se vaan on. Jotenka... En mä tiedä, kuinka hauskaa siitä tulee. Muuten, miksi tonne nelosjakson siluetissa näkyy tuo Greivittaren linna, joka ei ole nelosjaksossa?
mitäs ihmettä, mitäs kummaa, mitä siis tää. Mutta tästä saa oikein koko kuvan. Huhhuh. Pakovankilasta. Sitä sitten odottava, koska nyt minä taivaan mennä pikkuhiljaa nukkumaan tästä kello 3.05 yöllä. Eipä siinä mitään. Koska nyt tulee sitten poistuminen täältä. Tässä vaiheessa pitäisi tulla joku neljonappi esiin, jolla pääsee suoraan jakso 8, mutta sitä nyt ei tarvita tässä paikkaa. Tähän tarvitaan vain videon lopetus. Näkemiin tältä erää, ja se oli siinä.